Terve kaikille, mä ajattelin tehdä todella lyhyen videon. Mulla olisi todella hyvää ilmoitettavaa. Te tiedätte tämän mun sarjakuvan. Tää on jo näin paksu. Siis. Tässä on 127 sivua tällä hetkellä ja niin. Mä ajattelin nyt ilmoitella teille, että mä aion omakustantaisesti julkaista tämän mun sarjakuvan yhdellä sivulla. Ja sitten kaikki voitte ostaa sitä, jos kiinnostaa. Ja mä ajattelin vielä paremmin ilmoittaa teille semmosen, että teillä olisi nyt mahdollista lähettää jotain funny artworkia mulle. Niin mä voisin laittaa siihen kirjan ekstra osion taakse. Niin jos teitä kiinnostaa, että teidän piirrokset vaikka mun hahmoista, tai no siis mistä muistakaan kuin mun hahmoista, mutta niin mun hahmoista teidän tekemät piirrokset, niin jos te haluatte semmosia lähettää mulle, niin mä voisin laittaa ne siihen kirjan takakanteen ja tälleen. Tai no en takakanteen, vaan siis sinne taakse kuitenkin. Ja ei mulla kummempia, mä ajattelin vaan ilmoittaa tämmösen, koska mä haluaisin todellakin, että te lähettäisitte jotain fanarttia. Ja tässä on mun hahmot. Hiro ja Ashita, ja tuo on Akahi, tollanen pikkunen kiva otus. Ja jos haluatte tietää enemmän, minkä näköisiä nämä on ja näin, niin menkää mun sarjakuvan nettisivuille, Sheiko jo nettisivulle. Facebookissa Shakoyo, kirjoitatte sinne hakuun, niin löytyy. Ei mulla muuta. Sinne voitte lähettää sitä faniarttia tai sitten mun sähköpostiin. Tuonne, en mä itse asiassa tiedä, en mä sähköpostia. Laittakaa sinne sitten Facebook-sivulle tai jotain tämmöstä. Näistä hahmosta ja mun Facebook-sivulla on enemmän kuvia näistä kahdesta hahmosta. Joten toivottavasti lähetätte ja mä oon todella innostunut tästä asiasta. Kiitos ja nähdään seuraavassa videossa.